Yeah. Mä oon jo kattonut liian kauas sivusta, nähnyt liian monta muistelmaa ja liikaa itkua. Pakko on puuttu tähän, kun ei mut puutu tähän. Jos vaikka joskus vielä tän tilanteen sais muuttuu vähän. Raukkamaisinta on kiusa sitä pienempäänsä. Pienestä tönäisyyskin saattaa loukkaa pienempäänsä. Voi vaikka loppuelämäkseen vielä vammautua. Muille kertominen oikeesti on sitä sankaruutta. Sekä puuttuminen siihen tilanteeseen. Liian harva muiden kiusaamisesta piittaa edes. Mut jollain pitäis saada nyt se kierre katkaistua. Ei oo hieno olla koulus, päivät naama mustan ja silmät turvoksissa. Aina vaan pelätä, voi joutua kantan takaa painavaa selässä. Jollei tää tänään muutu, niin ehkä huomenna. Miksi vihaa toista, kun voi olla samalla puolella? Jos kohtaat väkivaltaa henkistä tai fyysistä, jos susta tuntuu, et et pysy enää kyydissä, tartu mua kädestä, pyydä mua luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman puolella. Jos sua kiusataan, etkä pysty puolustautuun, joka päivä pelkäät muiden nauruu, pyydä mua rohkeasti luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman puolella. Se hiljainen tyttö siellä takapulpetissa, kaikki luulee, et se muuten vaan on outo lintu. Ei puhu mitään, elää omissa unelmissa. Välillä kesken tunnin alkaa kuulun pientä itkua. Ei puhu kellekään, on aina yksinänsä, mut se ei estä tätä pientä sydän sykkimästä. Tyttö silloin tällöin sanomatta mitään, karkaa kotoa, eikä kukaan näe, et se haluis purkaa paha olo. Halus vaan ystäviä, tai edes yksi riittäs, jolle vois kertoa ketkä tähän oloon syyllisiä. Ala-asteet lähtien haukuttu, kiusattu, kunnes tyttö tästä maailmasta irtaantu. Onni on muisto enää, osa mennyttä. Tunteet on kuollut eikä niitä osaa elvyttää. Mut tyttö on väärässä, kaikki voi muuttua niin, et kiusaaminen loppuu vielä ja joku puuttuu siihen. Jos kohtaat väkivaltaa henkistä tai fyysistä, ja susta tuntuu, et et pysy enää kyydissä, tartu mua kädestä, pyydä mua luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman puolella. Jos sua kiusataan, etkä pysty puolustautuun, joka päivä pelkäät muiden nauruu, pyydä mua rohkeasti luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman puolella. Suurin syy miksi kiusaamisesta mä piittaan tälle on se, et voin kertoa kokemuksen rinta äänellä. Mä tiedän millaista on joka päivä pelätä fyysistä väkivaltaa, ei se oo oikeet elämää. Koko peruskoulun ajan sai vaan pelkkää haukkumista, tönimistä, syljeskelyä, kiusaamista, naurupilkkaa. Ja suurin syy siihen oli, että mä olin pieni ja pyöreä, vaikka niin oli moni muukin. Mutta tuntuu, et mä olin silmät ikkuna. Mä muistan miltä tuntui, kun se tunne viltä kipuna mun rintakehäs. Joka kerta kun sai jälleen nousaa, niin rupesin lintsaan. Ja se näkyy sit mun tokaris. Nyt vasta vanhempana taju sen kaiken aiheuttaman tuskan, mistä silloin ei vielä ollut haju. Ja pyydän anteeksi kaikelta, jota kiusasin mä pienenä. Nyt tajun sen ja lupaan seistä kiusattujen vierellä. Jos kohtaat väkivaltaa henkistä tai fyysistä, ja susta tuntuu, et et pysy enää kyydissä, tartu mua kädestä, pyydä mua luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman puolella. Jos sua kiusataan, etkä pysty puolustautuun, joka päivä pelkäät muiden nauruu, pyydä mua rohkeasti luokse vaan, niin mä lupaan olla heikomman